Haukkuu ihan vitusti. Niin haukkuu. Mee perse! Mä vittu. Mulla on juke. Mulla on network problem. Vasemmalla oli. Vittu tapaiks mikä tähän ajan vittu. Joo, siinä oli... Siinä oli se Sage. Se oli sun takana. Jep. Mä ammuin sitä ennen kuin ne vallit meni siihen se flashi. Jorun flashi. Oho, tää saattaa ehkä voittaa tän. Jos tää muistais lataa. 30 seconds left. Reload! No mitä? Monta piti? 4 kutia? 5 kutia? Oi. Se jetti on kylmä, se näyttää siltä, että se vääntää jotain pakkaa. Okei. Okay. No. Hei. No. Midis olisi 2. No. Tehtävissä. Mennään tänne. No. Get out of my way! Täällä on kompas Timmi. Joo. Se tekee. Tätä on yksi Sage. Se oli siellä, mistä se tappu kertoi. Se näkyy aika monen ruudussa. Varsinkin ruusun ruudussa. No mitä vittu onko? 30 seconds left. Last player standing. On varmaan toi Sage selvii, mä ammuisin sitä yksi. One enemy remaining. My ultimate's ready. Come on, let's go! Vasemma. Hei! Ois juossut tos ulti ja mennyt puukottaa. Et sä enää saa sitä. Joo, lähti karku. Last round in the half. What is happening? They are so dead! Guardian. Onko tää se, missä pitää painaa joka estivartti erikseen? Joo, niin kuin kaikki pistoolit, paitsi TMP, Frenzy. Voi vittu, sinne meni multi. Joka kerta toi Sage on ollut tuo. Mä käyn. Joo, ne kaikki kuoli aaten oli just plänttää. Mennään tuonne teille. Se on ylhää. Eikö se onkin ruusu, joka juoksee? Ruusu on oikealla! Ja tulla 2 kutia kantaa. Onnistu. No. Mennis mun ulti? Meni. Kakka myyrä. Akis.
Kuekkikuiri. Voi vittu! Toi Keijo vittu paskoo vittu mun abilityt. Sovepen upgrade vaan, mulla on tää toinen. Spike planted. Just, mä en ehtinyt saada sitä. One enemy remaining. Oi vittu. Nyt mä sain tän. No kun toi... Se toi reissi, se pommi tönäs, se kertoo, mistä mä sain sen. Mikä? Tuon nefusen. Mä oon muutenkin sanonut, anna mulle, kun mulla on... Mä oon muutenkin sanonut, anna mulle, kun mulla on puttu yksi, tai mulla puttu kaksi. Ja sit mun ei tarvinnut sanoa, kun nyt se on. Joo. Sama kohta. Kun on hädäs vaan. Spike planted. They are so dead. Mitä vittua? Pää. Vittu! Mene ota plantti, defuse! Ai kaikki muut kuoli, mä en tajunnu. Plant. Mitä saat se? Kevyys. 5 sekuntia, kevyys voi. Helpost. Mulla jäi 2 helppoa. Ketä vastaan nyt pelaa? Checki. Okay. Ketä vastaan ne pelaa? Hei. Venäjää. Venäjää, nice. Come on, let's go. Who's next? They are so dead. Vittu. 70 jättiin. Mitä vittu? Aina kaikki osuu päähän ykköselle liikkeelle. Miten vittussa toi on mahdollista? No hyvin. Tästä neljä tuuri. Spike planted. Get out of my way. Last player standing. What the hell? Radiant kill. Chamberin silmälasit saamari tekee sit päästä ja sika iso. One enemy remaining. Oho. Ai et ihan helppo asuu vai? Jep. Attackers win. Onko se vappu pelaa vai kuinka nyt tuli? Mä spämmäsin teitä kaikki. Tora spämmää siellä. Tora! Sora spämmää meitä kaikki siellä. Mä oon sama spora. Uutta spaikki vai suoraan unrated? Onko? Okay. Match found. Oho! Munkin pysähtyikin tää mun
Tää downloadi, kun mä vahingossa suljin mun Steamin kokonaan. No whoopista. Nyt sä jatkaa uudestaan 17. Your father, your 777 father.